ABC. Valmistautuu 324, 33 Reino, 34 Oiva. Samalla me tässä minien B-hyppyrälän aivan viimeiseksi ajan, josta mennään, niin saavutaan tervetulleeksi myös kaikki Maxi Oina ohjaaja, tämän kerran esittelyn järjestelmän. Ja samalla Siiri Virtasen 70-vuotis juhlakisa. Jokaiselle kisarjalle Siiri Virtasen tarjoaa syntymäpäivä kokkua ja kahvia. Kisarjat noudattaa kokonaan sitten sieltä kosketusta.